Föijö poikittais syöttöjä pelottavasti maalin eteen ja Ranska menee johtoon. Pierre-Edouard Bellemare räjäyttää pankin, räjäyttää hallin, kun 5.43 ottelun ensimmäistä erää on jäljellä. Aikamoista sekasortoa Suomen puolustuksessa, siinä oli jo aikaisemminkin paikka paikoin, mutta nyt tulee sitten Pierre-Edouard Bellemare ajassa 14.17. Tämä Philadelphian pelaaja tekee avausmaalin. Siinä oli tosiaan, niin kuin sanottu, niin melkoista pyörremyrskyä ollut pitkän aikaa jo, ja maalin edustalla kovaa painimista, ja siellä niin kuin näkyy, niin siellä on... Tässä näkyy vielä tilanne uudelleen, siinä suomalaispelaajat nyt kaatuvat kilvan sitten sinne Joonas Korpisalon päälle suorastaan, ja siitä Bellemare pääsee sitten nipistämään kiekon häkkiin. Siellä on Ohtamaa, joka kaatuu siinä sitten, ja perään tulee vielä Miro Aaltonen, ja lopputulos on se, että kiekko on repussa. Kunnes sitten Mikko Rantanen kiekko kaivaa sinne Pistromille uudelleen ja maalin eteen. Savinainen pääsee tilanteeseen uudelleen ja sitten veto lähtee sieltä. Mikä veto tulee? Mikko Lehtonen vetää hirmuisen pommin sieltä viivalta ja Suomi tasoittaa loistavasti heti kun vajaa reilut 1,5 minuuttia pelattu ottelun toista erää. Kyllä tulee kaamea tälli sieltä Mikko Lehtoselta ja näin tämä 23-vuotias HV:ssä Ruotsin mestaruuden voittanut pelaaja tekee maajoukkueensa ensimmäisen maalin 13 maaottelussa ja sieltä pannaan kiekkoa talteen vielä kerran. Nyt kannattaa ihailla, nimittäin Antti Pistro tekee valtaisan työn tässä ja tarjoilee sinne Lehtoselle ja Lehtoselta lähtee sellainen viuhahdus sieltä, että siinä olisi jo Irvin Kuudmankin kateellinen. Se oli viuhahdus ja sieltä se tulee ja Suomi tasoittaa ottelun yhteen. Mikko Lehtonen vielä kerran ja siitä kannattaa nyt koko kotikatsomon nauttia. Tällaisia pommeja tarvitaan ja tulipa makoisaan paikkaan heti tähän erän alkuun. Suomi tasoittaa ottelun yhteen. Topi Jaakola, Sebastian Aho. Ahokin pelasi täyden kauden NHL:ssä, mutta nyt menettää vaarallisesti kiekon, niin siitä pääsee Bellemare tulemaan sieltä ja sitten tulee 2-1. Ai sentään kun lähti pahasta Sebastian Ahon kiekon menetyksestä ja jälleen tämä kaksikko Pierre-Edouard Bellemare ja Antoine Roussel, joka viimeistelee tämän maalin, niin näyttää, että näitä Suomi ei kestä. Siinä tulee Sebastian Aholle omalla siniviivalla, puolustussiniviivalla paha kiekon menetys. Bellemarin veto, Korpisalo torjuu eteensä ja Antoine Roussel ajassa 33-58 Ranskalle 2-1. Tästä se lähtee. Ja nämä heput ovat kyllä sen luokan pelaajia, että sieltä sitten siinä ei enää tehdä yhtään mitään, kun Roussel pääsee pyyhkäisemään kiekon tyhjään verkkoon. Bellemare 2 tehopinnaa jo tässä ottelussa ja Antoine Roussel maalin tekijänä. Avauspinna hänelle tässä turnauksessa Anthony Resch. Suomella on Piström tullut kentälle jo siihen keskustaan. Resch pääsee nousemaan koko kentän läpi. Juuso Hietanen pääsee sitten viime hetkellä katkaisemaan. Ja aivan hetken kuluttua Suomi on sitten täysilukuinen. Vielä yksi veto sielta tulee. Ja se painuu reppuun. Valentin Claireau on maalin edustalla ja hän ohjaa viivavedon ohi Joonas Korpisalon ja nyt on Leijonan miehistö armottomassa pulassa. 38-49 Valentin Claireau. Vielä kerran sama tilanne, muutama sekunti jäi vain jäljelle ja tässä näkyy tilanne, josta kiekko ajautuu sinne viivalle ja sitten tulee maalin edustalle ja 2 pelaajaa aivan vapaana. 2 pelaajaa aivan vapaana Joonas Korpisalon edessä, kun laukaus tästä lähtee, niin siinä on Claireau, joka pääsee sen verran chippaamaan siitä Jaakolan ja Juuso Hietasen välistä, että numerot ovat Ranskalle 3-1 ja nyt sitten mitataan Leijonien todellinen kyky kyllä tässä ottelussa. 9. ottelu, tähän mennessä 8 ottelua Suomi on voittanut, maaliero 48 ja nyt sitten tulee historiallinen kova voitto ja se tulee numeroin 5-1 todennäköisesti, kun Damien Fleury lyö tyhjään pömpeliin Ranskalle 5-1 maalin. Hurja on ollut tänään ranskalaiskyyti. Kyllä Leijonamiehistö on maalintekopaikkoja saanut, ei siitä pääse yhtään minnekään. 40 torjuntaa Florian Aadilla, mutta kun nämä kaverit lyövät kiekon maaliin ja tässä tapauksessa lyövät tietysti tyhjään maaliin, niin siinä se ero tänään tulee. No se ainakin tietysti ollut tässä pelissä tullut täysin selväksi, että jatkopeleissä Jesse Puljujärvi pelaa vuoren varmasti Suomen kokoonpanossa.